Ja heillä on semmoinen jotenkin mielikuva, että se jalompi kutsumus on jotakin hengellistä ja sitten se, mitä mä teen duuniksen, ei olekaan yhtään hengellistä, että se on vaan tämmöistä maallista. Me kristityt ollaan tehty tämmöinen niin kuin Kristuksen pyramidi, jossa huipulla on niin kuin nämä hengellisen työntekijät, kaikki lähetystyöntekijät ja pastorit ja evankelistat ja muut. Ja siinä tilanteessa se ihminen, mä en ollut mitään, mutta se upgradeasi mut. Se osoitti mulle, että mä olen merkityksellinen ja tärkeä. Yritetään löytää se, että miten sinä, Jeesus, minussa toimit parhaiten. Tervetuloa Ajan tasalle. Tulivaunut elokuvan päähenkilö sanoo, God made me fast and when I run I feel his pleasure. Jumala loi minut nopeaksi ja kun juoksen, minä tunnen sen, miten hän on mielissään. Miten usein ne nuoret ja lapset, joiden kanssa me eletään tai joita me kohdataan, saavat meiltä rohkaisua omista lahjoistaan tai haaveistaan? Halutaanko me valjastaa heidän taitonsa ja intohimonsa vain seurakunnan käyttöön? Vai oltaisiko me valmiit varustamaan heitä ja lähettämään heidät palvelemaan ja vaikuttamaan heidän työssään ja rooleissaan myös seurakunnan rakennuksen ulkopuolella? Jumala antoi meille tehtävä rakentaa maailmaa hänen hyvän luomistahtonsa mukaisesti. Miten nuoret suhtautuu tähän jokaista koskevaan ainutlaatuiseen kutsuun? Tutkitusti lähes kaikki lujalla ja koetuksessa kestävällä tavalla uskovat nuoret haluaa käyttää lahjojaan, kykyään, persoonallisuutta ja kertynyttä kokemustaan Jumalan kunniaksi. Mutta miten seurakunta auttaa ihmisiä tunnistamaan lahjoja ja kykyjä, mielenkiinnon kohteita, osaamista, persoonallisuuden piirteitä ja hengellisiä lahjoja? Rohkaistaanko niitä käyttämään arkisissa suhteissa ja tehtävissä? Autetaanko nuoria etsiytyä työhön, joka vastaa hänen ominaisuuksiaan ja löytää sen parista mahdollisuuksia rakentaa yhteiskuntaa Jumalan mielen mukaiseksi? Miten me kasvatetaan meidän lapsia, nuoria ja toisiamme kutsumuksellisiksi opetuslapsiksi, jotka löytää paikkansa ja kykenee alistamaan kunnianhimonsa Jumalan käyttöön? Kunnianhimo voi olla voimavara, mutta myös taakka. Kutsumukselliseen opetuslapseuteen kasvattaminen ei tarkoita, että nuoria opastetaan löytämään mahdollisimman hyvin palkattu työ tai arvostettu työ, jotta elämästä muodostuisi pinnallisesti tyydyttävää tai helppoa. Sen sijaan nuoret tarvitsee taitoa liittää omista taipumuksistaan ja edellytyksistään kumpuava kunnianhimo Jumalan tarkoituksiin. Ne tarvitsee myös kykyä käsitellä työelämässä ja erilaisissa vastuutehtävissä koettavia pettymyksiä ja epäonnistumisia sekä taitoa ratkaista ristiriitatilanteita rauhaa rakentaen. Varustetaanko me seurakuntina ja kasvattajina määrätietoisesti nuoria kukoistaan kutsumuksensa parissa? Ihmisiä, maailmaa ja Jumalaa työssään palvellen. Jussi, sä oot perheenisä, mutta työssäsi olet OPKOn pääsihteeri. Niin mitkä sun mielestä on kriittiset vaiheet nuorella, joka opiskelee tai on siirtymässä työelämään, että hän pääsee tähän omaan kutsumuksensa kiinni? No ensimmäinen kriittinen vaihe on juuri siinä, kun esimerkiksi lukiolainen on valmistunut ja ylioppilasjuhlia on vietetty. Ja sitten lähdetään opiskelemaan. Vaihtuu paikkakunta ja tulee uudet kuviot. Sitten mennään yliopistoon kenties. Ja siellä yliopistossa kohtaakin kaikenlaisia arvoja, kaikenlaisia uskomuksia. Ja itselle ei ole oikein kapasiteettia sovittaa omaa uskoa ja sitten niitä maailmankatsomuksia, mitä siellä esimerkiksi luennoilla tulee esille. Ja siinä on kriisissä. Ja jos ei sitten löydä tietä seurakuntaan, niin siinä voi käydä huonosti. Sitten taas se toinen kriisivaihe tulee usein siinä, kun opiskelut on ohitse ja valmistuu ja lähtee työelämään. Ja sitten on mukana vaikka jossain bisneksessä tai jossain muussa ja miettii, että miten mä sovellan uskon ja sitten sen työn, mitä mä teen. Ja ehkä on semmoinen jotenkin mielikuva, että se jalompi kutsumus on jotakin hengellistä ja sitten se, mitä mä teen duuniksen, ei olekaan yhtään hengellistä, että se on vaan tämmöistä maallista. Elina, sä oot tutkinut kutsumusta ja kirjoittanut aiheesta 2 kirjaa ja olet kasvatustieteen tohtori. Mitä kutsumus sun mielestä tarkoittaa? No siis kristillisestä näkökulmasta nimenomaan. Mä näkisin niin, että
Se, miten mä itse olen nuorena oppinut, niin se oli ehkä enemmän jotenkin joku tehtävä tai ammatti. Mutta mä näen, että niin kuin Raamatun näkökulmasta kutsumus on ennen kaikkea elämäntapa. Ja jos nyt joku semmoinen yksi Raamatun kohta pitäisi sanoa, niin mä sanoisin Efesolais 2:10. Mekin olemme Jumalan tekoa luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään hän on meidät tarkoittanut. Vanhassa käännöksessä puhutaan edeltä valmistetuista teoista. Eli siinä on kaksi asiaa, olla tavallaan sellaisia, millaisiksi Jumala on meidät luonut ja elää yhteydessä Jeesukseen. Ja siinä ikään kuin automaattisesti toteutuu sitten ne hyvät teot, mitä hän sitten itse kullekin meidän jokaiseen päivään on edeltä valmistanut. Seurakunnallisessa kielenkäytössä niin tämä kutsumus usein kavennetaan, että se koskee vain hengellistä kenttää tai hengellistä työtä. Miksi näin on? Ehkä se johtuu siitä, että meillä on, niin kuin, me jotenkin ajatellaan, että meillä on kaksi erilaista maailmaa. Meillä on se hengellinen maailma ja sitten meillä on niin sanottu maallinen maailma. Ja me tehdään se semmoinen niin kutsuttu kreikkalainen tämmöinen kahtiajako. Eli me erotetaan nämä kaksi asiaa toisistaan. Ja se sitten vaikuttaa siihen, että miten me nähdään niin kuin kutsumuskin. Eli me nähdään kutsumus vain kuulumaan siihen toiseen kategoriaan, siihen hengellisen kategoriaan, mutta ei siihen maalliseen. Ja tämä on ehkä epätervekin jako, koska se ei ole kuitenkaan se, miten meidän pitäisi ymmärtää tätä maailmaa ja meitä itseemme tässä. Että meillä on vain yksi elämä. Niin itsekin mä muistan omasta nuoruudesta niin kuin sellaisen seurakuntakulttuurissa, miten monesti saatettiin kysyä vaikka, että mitä sun hengelliseen elämäsi kuuluu. Että ihan kuin se olisi jotenkin semmoinen niin kuin irrallinen saareke meidän elämästä, että me kuitenkin ollaan Jumalan luomina niin kuin psyykkis, sosiaalis-hengellisiä ihmisiä. Mutta tämä, mitä tuli näistä eri ammateista ja niiden niin kuin ikään kuin hengellisyydestä, niin mä joskus olen kuullut sellaisen vertauksen, että me kristityt ollaan tehty tämmöinen niin kuin Kristuksen pyramidi, jossa huipulla on niin kuin nämä hengellisen työntekijät, kaikki lähetystyöntekijät ja pastorit ja evankelistat ja muut. Ja sitten siellä niin kuin, sit seuraavaksi tulee ehkä sairaanhoitajat ja lääkärit ja opettajat ja sitten mennään pikkasen alaspäin. Ja sitten bisnekset, jotka tekee jotain niin kuin bisneselämässä töitä, niin ne on sitten siellä suurin piirtein, niin kuin, ei enää edes mahdu sinne pyramidiin. Että sen sijaan, että me noudatettaisiin sitä Paavalin ruumisvertausta, mikä on mun mielestä hirveän viisas, ihmeellinen kuva niin kuin siitä, että miten jokaisella ensinnäkin, miten erilaisia tehtäviä meillä sillä Kristuksen ruumiissa on. Osa niistä on näkyviä, osa niistä on piilossa, mutta silti ei ollenkaan yhtään sen vähäpätösempiä. Ja muutenkin se Paavalin ajatus siitä, miten jopa syöttepä tai juottepä tai teette mitä tahansa, niin tehkää se Jumalalle. Niin Raamatun tämä ajatus siitä kutsumuksellisesta elämästä on huomattavasti laajempi kuin tämä meidän Kristuksen pyramidi, mikä me ollaan luotu. Tuo oli hyvä toi pyramidivertaus ja tuli mieleen ihan Lutherin aika, mennään vähän tuossa muutama vuosisata taakse, niin ei ole mitään uutta auringon alla. Niin silloinkin oli se ajatus, että jos sä oot munkki ja luostarissa, niin sä oot kutsumuksen huipulla. Sä oot selipaatissa, vähän erossa ja sit sä voit palvella ja Jumalaa täysillä. Ja sitten kaikki muut oli vähän vähempi arvoisia. Niin hän sanoi sitten, että jos vaikka vaihtaa vaippoja, niin silloin on toteuttamassa Jumalan antamaa kutsumusta ihan täysillä. Että hän käänsi sen juuri siihen suuntaan, mihin viittasit. Ja mun tuli mieleen tässä toinen Lutheri, eli Martin Luther King, jolla on sellainen loistava lainaus, että jos sun tehtävässä on olla kadunlakaisia, niin sun tulee lakaista katua niin hyvin, yhtä hyvin kuin joku Michelangelo maalasi tauluja tai Shakespeare kirjoitti runoja tai Beethoven sävelsi musiikkia, niin että ihmiset näkee, että tossahan on loistava kadunlakaisia, joka teki työtä Jumalan kunniaksi. Mulle tuli vielä mieleen tämä veli Laurentius, en tiedä, oletteko lukeneet tätä Jumalan läsnäolon harjoituskirjaa. Niin hän myöskin sanoi, että kyse ei ole niinku siitä, että mitä me tehdään, vaan millä motiivilla me tehdään. Jos me tehdään kaikki rakkaudesta Jumalaan ja rakkaudesta toisiin ihmisiin, tämä oli itse asiassa mun oma lisäys, veli Laurentius puhuu tästä rakkaudesta Jumalaan, niin se on tavallaan se, millä on merkitystä, sillä meidän motiivilla. Niin myöskin seurakunnissa ja muualla niin helposti korostetaan sitä uran tekemistä. Että mitä mä voin saada aikaan ja miksi mä voin tulla, mikä on sinänsä ihan niin kuin hyväkin asia. Mutta toinen puoli on sitten se, että Raamatun malli on siitä, että mitä me voidaan antaa, miten me voidaan palvella, miten me voidaan niin kuin tietyllä tavalla osoittaa suuruutemme sen kautta, että
että panostetaan toisiin ihmisiin ja ollaan niin kuin toisiin varten. Että tässä on tämmöinen jännitteinen, 2 asiaa samanaikaisesti jännitteisessä suhteessa toistensa kanssa. Joo, ja vielä jos yhden näkökulman tähän soppaan lisää, niin näen myöskin raamatullisen kutsumuksen yhtenä ulottuvuutena meidän luonteen kasvun. Eli Jumala on kiinnostunut siitä, millaisia meistä tulee. Ei pelkästään siitä, mitä me tehdään, niin kuin aikaisemmin puhuinkin siitä veli Laurentiuksesta ja meidän motiiveista, mitä me tehdään, mutta myöskin sen ihan meidän niin kuin ihmisenä kasvun. Ja siinä ehkä tullaan myös tähän tällaiseen, että nähdäänkö me ihminen kokonaisuutena. Seuraavaksi lääkäreiksi opiskelevat Katri ja Naomi kertovat omia ajatuksiaan kutsumuksesta. Olikohan se joku toinen lääkäri sanoi mulle hyvin, että vaikka siinä ammatin vuoksi ei voi potilasta evankelioida, niin sitten kuitenkin voi rukoilla aina potilaan puolesta, vaikka omassa mielessä ja silleen tehdä ihan niitä tavallisia asioita ja sitten niissä voikin olla Jumalan käden jälkeen. Raamatussa on paljon sitä, että kannustetaan siihen, että tee hyvin se sun työ ja siihen niin kuin, tavallaan semmoisen määrätietoisuuteen ja ahkeruuteen. Jos tieteentekijällä se on just toi, että ylistää Jumalaa tutkimalla sitä, niin olisiko se olla lääkärillä esimerkiksi sitä, kun varmasti tapahtuu aika paljon myös kyynistymistä. Potilaat voi olla hankalia, voi olla toivottomia ja mitä ikinä onkaan. Että sitten kun sitä rakkautta ei riitä välttämättä itsessä niin paljon, niin sitten Jumalassa riittäisi. Sen ei ikinä kuulu mennä niin, että tämä nyt on niin kuin mun työ, että täytyisi niin kuin itsestä puristaa se, että nyt mun täytyy rakastaa tai että mun täytyy olla tolleen niin kuin just jotain tämmöistä. Että se tulee siitä just, että me vietetään aika Jumalan kanssa ja tavallaan, että se on se lähde, mikä meistä kumpuaa. Se työidentiteetti ei voi olla sun ainoa, tai että usein urheilijoillakin käy niin, että sitten kun ne saavuttaa sen olympiamitalin, se on se hetki, se tuntuu sairaan hyvältä ja sitten sulla ei ole enää mitään. Niin. Niinpä, että se on tosi vaarallista, jos sun koko identiteetti on sitä niin kuin työmiina. Koska se on kuitenkin asia, mikä voi murtua niin kuin hetkessä. Niin, sairastuu niin tolle, jos sairastuu vaikka ei pysty tekemään sitä, niin kuka sä sit oot? Et voi olla kutsumusammatissa, mutta silti niin se ei ole se ultimaattinen, että kuka mä oon ja rakastaa ammattia, niin kun mä rakastan olla lääkäri. Tai sille, että se on niin unelma ammatti, mutta silti se ei ole niin se kaikki, mitä mä oon. Semmoinen tärkeä, miten niin selvitä elämässä vaikeista tilanteista ja just jostain pettymyksistä tai muista, niin on ollut itsetunto, mikä rakentuu seurakunnassa ja läheisten ihmisten vaikutuksesta ja myöskin tässä uskossa. Arvostaa itseensä jotenkin Jumalan luomuksena ja myöskin tietää, mikä on kaikista tärkeintä ja että vaikka kaikki menisi ihan pieleen, niin kuitenkin mulla on se kaikista tärkein pohja siellä tavallaan, mikä auttaa niin kaikesta läpi. Totuus musta on se, että mä oon täysin rakastettu, täysin arvokas, täydellinen Jumalan silmissä. Niin sit se on myös tosi hyvä pohja jotenkin lähteä maailmaan tavallaan, että se ei ole silleen, että jos mä nyt epäonnistun tässä, niin sit mun identiteetti on siinä ja silleen, että sit mä oon epäonnistunut, koska en mä oo, koska se ei ole se mun identiteetti, se, että onko mä hyvä lääkäri. Mun mielestä kunnianhimo lähtökohtaisesti ei ole niinku väärä asia, vaikka se just kuulostaa semmoiselta pahalta. Se voi olla ilmentyä huonolla tavalla myös elämässä, mutta me saadaan sitten kiksit siitä, että me on tehty jotain tosi hyvin tai niin saavutetaan jotain, niin joku on varmaan luonut sen, että meille tulee siitä hyvä fiilis. Nöyryys ei ole sitä, että mä olen huono tai jotenkin, että mä olen niin pieni ja mä en pysty mihinkään, vaan nöyryys on sitä, että Jumala on suuri ja niin kuin, että Jumala pystyy tekemään mitä vaan muun kautta. Ja ne asiat, mistä me innostutaan tai missä me ollaan hyviä, että me niinku tehdään töitä sen eteen, että me ollaan parempia ja parempia ja saavutetaan enemmän. Ja sitten Jumala voi käyttää sitä. Mitä ajatuksia tämä insertti teissä herätti? No mulla ainakin siis, mua puhutteli ensinnäkin näiden nuorten naisten tämmöinen viisaus, mikä heillä oli. Ja musta oli hyvä esimerkki siitä, että miten esimerkiksi lääkäriammatissa voi sitä Jumalan todellisuutta tuoda ja millä tavalla voi tehdä lääkärin ammattia niin kuin Jumalalle ja ihmisille. Niin se, miten he puhuivat sitä, että he toivoivat, että he ei kyynistyisi. Että sitten kun vuosia kuluu ja on välillä hankaliakin potilaita ja muuta, niin että se Jumala on se heidän rakkautensa lähde, että he ei tarvitse puristaa sitä itsestään. Niin musta se oli tosi upeata. Me tarvitaan niin kuin tähän aikaan sellaisia, tämä on jotenkin niin semmoinen kylmä ja kova aika, että miten mahtavaa niin kuin on sitten kristitty, kuka on ihmisten kanssa tekemisissä, kun hän ammentaa sitä rakkautta Jumalalta, niin se on ihan mieletön Jumalan niin kuin vaikutus tässä maailmassa. Ja he sanoivat myöskin aika viisaasti, että ei voi lääkäreinä evankelioida, niin. Mutta he voi rukoilla potilaiden puolesta hiljaa. He heijasti tällaista mun mielestä positiivista ajattelua siitä, että se
okei, evankeliointi on verbaalista todistamista Jeesuksesta, mutta sitten evankeliointi on paljon muutakin. Se on, ja kristittynä todistaminen on paljon muutakin kuin vain verbaalisia sanoja. Se on sitä meidän koko olemusta ja tapaa niin kuin suhtautua ihmisiin, ympäristöön ja maailmaan. Et mun mielestä se tuli aika hyvin tässä myös esille. Joku on sanonut, että jokaisen kristityn tehtävä on olla parantamistyössä mukana. Ja se ei tarkoita, että on pelkästään lääkäri, vaan että ne, miten me kohdataan ihmisiä ja miten me ollaan olemassa, niin se on Kristuksen asialla olemista. Kyllä. Jussi, sä oot pääsihteeri, mutta sä oot myös mentori ja työnohjaaja. Niin pitäisikö sun mielestä seurakunnissa olla mahdollisuus saada mentorointia ja valmennusta tai työnohjausta muodossa tai toisessa? No ehdottomasti. Varmaan olisi kuitenkin ehkä tärkeää määritellä vähän, että mitä nämä termit on. Joo. Esimerkiksi mentorointi minusta on niin kuin sitä lähinnä niin kuin taitojen opettamista. Sitten taas coachaus, sitäkin määritellään aika monella eri tavalla. Joku tämmöinen kuin International Coaching Federation määrittelee, että coachaus on kysymysten esittämistä. Eli ihminen oppii parhaiten sillä tavalla, että joku esittää hyviä taitavia kysymyksiä ja hyvä coachi on hyvä kysymysten esittelijä. Ja jos miettii vaikka Jeesusta, niin Jeesushan oli tämmöinen loistava kysymysten tekijä. No sitten taas työnohjaus, niin kuin nimi kertoo, niin se liittyy työhön. Eli annetaan tukea ihmiselle siinä sen oman toimenkuvansa mukaisesti toimimaan ja siinä sitten työnohjaaja ehkä käyttää sekä mentorointia että coachausta apuna. No sitten taas vielä yksi termi on tietty tämä opetuslapseuttaminen, mitä tässä ohjelmassa on jo aikaisemmin puhuttu. Sitä Raamattu paljon käyttää ja se löydetään esimerkiksi nyt tästä tutusta Matteus 28, missä Jeesus antaa yhden tavoitteen tehdä opetuslapsia ja sitten hän antaa kolme partisiippiä, että miten sitä tehdään. Menemällä ja kastamalla ja opettamalla. Ja se oli sitten se Jeesuksen metodi, että ihmiset oli hänen metodinsa. Jeesus panosti ihmisiin ja siitä sitten seurasi se, että kristinusko levisi lähes koko maailmaan. Ja samaa meitä kutsutaan tänä päivänä tekemään, panostamaan ihmissuhteisiin. Elina, sulla on 2-vuotias poika. Niin onko sä ehtinyt ajatella sitä, tai oletko miettinyt, että miten sä voisit tukea häntä kohti hänen omaa kutsumustaan? Joo, mä näen kyllä silleen, että vanhemmilla on ihan tosi keskeinen rooli siinä. Mä itse käytän tällaista 3 R:ää, rakasta, rukoile, rohkaise. Ja lähtisin oikeastaan sitä rakastamisesta ihan senkin takia, että se on yksi semmoinen mun mielestä kutsumuksen määritelmä, mikä löytyy niin kuin Raamatusta, mikä koskee meitä kaikkia kristittyjä. Jos mietitään tärkeintä käskyä, mikä Jeesus antoi, niin rakasta Herraa sinun Jumalaa silmästäsi niin kuin itseäsi. Eli rakastaminen on jo niin kuin yksinään meidän jokaisen kutsumus. Ja jos me siihen kutsumukseen halutaan meidän lapsia kasvattaa, niin rakkauttahan ei voi antaa, ellei ole sitä saanut. Eli sillä tavalla myöskin haluan opettaa hänet rakastamaan rakastamalla häntä. Ja sitten myöskin rukous kuuluu mun mielestä siihen rakastamiseen. Eli myös sillä tavalla minä tuon silloin häntä koko aika Jumalan eteen, rakkaudesta häneen. Ja Jumala pääsee sillä tavalla sit vaikuttamaan hänen elämässään. Ja sitten se rohkaisu, eli se, että auttaa häntä löytämään niitä vahvuuksia, niitä lahjoja ja niitä intohimoja, mitä häneen on laitettu. Ja me voidaan siis auttaa toisia kutsumuksensa äärelle, kun me niin kuin yritetään löytää heistä sitä Jumalan kaunista luomistyötä ja rohkaista siihen suuntaan. Mulla on omakohtaista kokemusta näistä, mistä nyt tässä on jo puhuttu. Siis parikymppisenä mulla oli isoja semmoisia niin kuin kriisejä siitä, että kuka mä oikeasti oon ja mitä mun pitäisi tällä elämällä tehdä. Ja siinä oli sitten muita ihmisiä, jotka mulle sitten alkoi niin kuin puhua, että ehkä sä voisit tehdä tämmöistä asiaa, sä voisit kokeilla tätä. Sitten ehkä kaikista oleellisin tekijä oli se, että mulla annettiin mahdollisuus tehdä ja kokeilla asioita, joihin mulla ei ollut itsellä mitään niin kuin, ehkä itse ajattelin, että mulla on mitään osaamista tai ammattitaitoa tai välttämättä lahjojakaan. Mutta sitä kautta mä oon oppinut löytää niitä omia lahjoja, omia kykyjäni ja taitojani. Mutta mun täytyy sanoa myös se,
että valitettavasti tämä ei ollut sitten taas mun niin kuin omasta kotiseurakunnasta ei lähtenyt tämä. Että siellä mä en niin kuin ehkä ollut löytänyt tämän tyyppistä tai ehkä se ei jotenkin tullut vaan esille tai mulla ei ollut niitä ihmissuhteita. Ehkä se on se suurin syy, minkä takia se puuttu. Mutta sitten Jumalan armosta niitä on muista yhteyksistä löytynyt. Sellaiset ihmiset, jotka uskoo suhun, niin ne on kultakimpaleita. Ja musta tuntuu, että sellaisia ihmisiä on aika harvoissa. Itse ainakin muistaa jotain sellaisia tilanteita, missä on kohdannut jonkun ihmisen, jolla on niin kuin poikkeuksellinen lahja niin kuin nostaa ylös. Mä kerron yhden esimerkin. Mä olin nuorena kristittynä semmoisessa maailman evankeliumisen kongressissa Koreassa. Ja yhden tauon aikana mä istuin kirkon rappusilla ja siellä sitten mua kohti tuli semmoisia miehiä hienoissa puvuissaan. Oli menossa ohi. Yksi pysähtyi mun luokse. Se kätteli ja kysyi, että kuka mä olen. Ja se oli itse asiassa tämmöinen kaveri kuin Bill Bright, maailman suurimman kristillisen tämmöisen opiskelija- ja evankelisjärjestön johtaja. Ja siinä tilanteessa se ihminen, mä en ollut mitään, mutta se upgradeasi mut. Se osoitti mulle, että mä olen merkityksellinen ja tärkeä. Ja jotakin tällaista varmaan myöskin tämä mentorointi tai koutsaus tai opetus, lapseus pitäisi syvimmiltään olla. Joku uskoo suhun ja on sua varten siinä hetkessä. Joo, kyllä me ehdottomasti tarvitaan toisia ihmisiä siihen. Ihan tavallaan niin kuin tyhjiössä oman itsensä tutkiminen, niin ei se johda siihen kutsumuksen löytämiseen, vaan me tarvitaan just nimenomaan toisia ihmisiä. Semmoinen kuin Dallas Willard, tämmöinen amerikkalainen filosofi, teologi, jo edesmennyt, niin hän on määritellyt näin, että opetuslapseus on kasvamista, tai se on prosessi, jossa meistä tulee sellaisia kuin Jeesus olisi, jos hän olisi me. Wow. Eli me ei yritetä niin kuin löytää jotain sellaista yhtä mallia olla kristitty, yhtä mallia palvella Jumalaa, vaan yritetään löytää se, että miten sinä, Jeesus, minussa toimit parhaiten. Ja siihen me voidaan olla toinen toisiamme rohkaisemassa, kun me nähdään niitä lahjoja ja rohkaistaan käyttämään niitä. Kun me pyritään rohkaisemaan lapsia ja nuoria kohti heidän kutsumustaan, niin mitkä asiat haastaa meitä siinä prosessissa? Jos mä mietin nyt itseäni isänä ja kasvattajana, niin olen kyllä huomannut, että lähestulkoon kaikki ne, mitä vaimon kanssa ollaan lapsillemme haluttu opettaa ja välittää kristillisestä uskosta, niin se tulee kyllä koulussa ja mun lasten kaveripiirissä monella tavalla haastetuksi. Eli kyllä tämä, ehkä nyt maailma on aina paha tietyllä tavalla, miten Raamattu sen maailman määrittelee. Mutta kyllä tämä yhteiskunta ja tämä aika, niin se ei tue kristillistä kasvatusta ja kristillisiä arvoja. Että kyllä se on ihan tosiasia. Ja sen takia itsekin olen alkanut tässä ihan uudella tavalla myöskin ymmärtämään kristillisten koulujen merkityksen. Että sellaisia kyllä todella tarvitaan. Se, että jotenkin niin kuin tunnistaa sieltä kaikesta hälystä ja myöskin ehkä sellaisesta, että kun me arvostetaan niitä tiettyjä ammatteja enemmän kuin toisia ja sitten ehkä tulee herkästi lähdettyä mieluummin sellaiselle uralle, mitä muut arvostaa, niin jotenkin se semmoinen itsetuntemuksen ja semmoisen, niin kuin, että me ensinnäkin vanhempina ja nuorten kanssa työskentelevinä oikeasti niin kuin pyritään niin kuin tutustumaan niihin lapsiin ja nuoriin. Että mistä ne oikeasti itse tykkää. Eli oikeasti niin kuin pyritään tutustumaan ja pyritään niin kuin auttamaan siinä itsetuntemuksessa, että erottaisin sitä kaikista äänistä sen tavallaan sen sisälle Jumalan laittaman semmoisen intohimon tai kutsun. Toi tietysti tarvii sitten aikaa. Niin, kyllä. Ja suhdetta, suhteen luomista myöskin. Kiitos teille Elina, Arno ja Jussi tästä mielenkiintoisesta keskustelusta ja yhdessä vietetystä ajasta. Eräässä adventistinuoria käsitelleessä väitöstutkimuksessa todettiin, että lapset valitsi vanhempiensa arvot kaikkein varmimmin, mikäli nämä seuraavat asiat toteutui. Lapsia arvostettiin, he saivat harjoittaa kriittistä ajattelua ja lisäksi vanhempien elämäntapa tarjosi mielekkään mallin elämästä. Elämäntapa ei rajoitu vain hengellisiin harjoituksiin tai seurakunnan piiriin, vaan se käsittää ihan koko elämän kirjon ja rikkauden. Autetaan lapsia ja nuoria kukoistamaan nyt ja tulevaisuudessa heidän omassa ympäristössään. Varustetaan heitä palvelemaan, tehden työtä hyvin ja hoitaen ihmissuhteita rakkaudella. Laitetaan meidän käsitys kutsumuksesta ajan tasalle.
Seuraavassa videossa me kysytään, opetammeko valitsemaan toisin? Mikäli tämä video innosti sua, niin klikkaa tykkää-nappia ja tilaa kanava. Näin autat meitä levittämään videoita. Hei hei!